Hei! Hei hei! Ihan parasta olla taas täällä. Aivan mahtavaa. Heippa! Tiedättekö mikä päivä nyt on? Nyt on 1. syyskuuta, eli syksyn ensimmäinen päivä ja perjantai. Ja vitsit mikä fiilis. Minun perheeni, lapseni ja puolisoni ovat olleet kaikki, ei kaikki koko ajan, mutta niin kuin vähintään yksi heistä toukokuun lopusta saakka ollut koko ajan kesälomalla. Ja minulle, joka on tottunut siihen, että aamuisin tämä talo tyhjenee arkisin ja sitten mulla on täällä työrauha, että mä voin tässä rauhassa vaikka syödä aamupalaa ja lähteä sitten tonne kässäpuodille, niin mulle tämä kesä on ollut tosi pitkä. Koska mä oon sillä lailla, että mä kaipaan omaa rauhaa. Sillä lailla, että mä haluan edes joskus olla yksin. Ja arvostan omaa rauhaa sillä lailla, että yritän myös järjestää sitä muille perheenjäsenille. Että välillä lähden lasten kanssa käymään jossain, että mun mies saa olla yksin kotona. Ja sitten jos lähdetään niin kun muu perhe käymään jossain, niin koitan välillä lähteä sellaisilla kokoonpanoilla, että myös nuo isommat lapset saa olla välillä yksin kotona. Mun mielestä jokainen tarvitsee joskus omaa rauhaa. Mutta itse en ole sitä nyt saanut koko kesänä. Ollut ihan huippukesä, mahtava kesä, aivan mielettömiä upeita asioita, kaikkea tapahtunut. Mutta tämän kaiken jälkeen mä oon niin onnellinen, että mä saan laskeutua tänne omaan rauhaan. Ja nyt on jotenkin kaikki tähdet niin kohdillaan, koska ensinnäkin nyt on perjantai. Syyskuun 1. päivä on perjantai. Koululaiset on toki mennyt jo aikaisemmin kouluun ja mun puoliso palasi kesälomalta töihin maanantaina, mutta meillä on toi päiväkoti-ikäinen, joka on sitten ollut vielä kotona ja hän meni nyt sitten ekaa päivää päiväkotiin, kun syyskuu alkoi. Ja oli jotenkin niin ihana laskeutua tähän arkeen näin, että arki alkaa perjantaina ja sitten heti tulee viikonloppu. Ja joo, tää on nyt jotenkin ihanaa. Mä ajattelin, että mä aloitan tän tälleen pehmeästi, koska kässäpuoti oli eilen auki. Ja mä olin siellä kässäpuodilla eilen yli 6 asti illalla. Niin mä ajattelin, että mun ei tarvi ehkä sinne tänään heti aamusta rynnätä. Vaan mä aloitan tämän syksyn ensimmäisen päivän ja tämmöisen kokonaisvaltaisen arjen tälleen, että mä jään tähän kotosalle ja kuvaan teille ja päivitän vähän kuulumisia. Mä kuvasin tänne YouTubeen muistaakseni 1 videon kesän aikana siellä puodilla, mutta mä tykkään enemmän kuvata täällä kotona kyllä. Täällä jotenkin on helpompi maadoittua tänne kotiympyröihin kuin siellä kaupalla. Niin ihan olla täällä taas. Neulojallehan koko tämä niin vuosi on tämmöistä neulomisen aikaa, neulomisen juhlaa ja riemuvoittoa, että milloin tahansa voi neuloa. Niitä ihania kuvia monesti ja pätkiä näkee Instassa, missä ihmiset neuloo ihan missä vaan uima-altaalla ja hiekkarannalla ja näin. Ja jotenkin se neulominen on semmoinen, kyllä se on monelle semmoinen niin kuin elämäntapa, semmoinen, että koko ajan kädet käy ja koko ajan silleen luovuus kukkii ja kaikki käsityöt. Mutta sitten kun tulee syksy, niin siis onhan se syksy semmoista niin neulomisen aikaa ja on jotenkin niin semmoinen. Ja varsinkin suomalainen villa, ai että, ja kaikki semmoiset suomalaisen villan syvät murretut ruskan ja syksyn ja ihanat värit. Ja sitten tulee jouluja ja kyllä te tiedätte. Niin ai että, mikä fiilis. Ja mulle tää kesä on ollut tämmöistä testineulontojen aikaa. Mä törmäsin useampaankin semmoiseen testineulontaan, joista innostuin valtavasti. Ja mä oon nyt viime aikoina neulonut pääasiassa niitä. Et mä en ole neulonut kauheasti mitään muuta. Ja nyt mulla tuli jopa vähän sille kiire, kun mä sit vähän sille törttöilin ja tein virheitä ja jouduin purkaan. Niin sit tulikin kiire neuloa ja niitä oli monta päällekkäin ja tuli ihan sellainen paniikki. Ja neuloin jopa yhdessä vaiheessa niin tuskallisen paljon, että tää mun oikean käden keskisormi, tää nivel, niin tätä alkoi särkeä niin paljon, että mä jouduin laittaa sellaista haavateippiä tai sellaista teippiä tähän ympärille tueksi.
että mä pystyin jatkaa neulomista, koska mulla oli deadline ja mulla oli pakko neuloa. Niin nyt on ihanaa, kun alkaa syksy ja sitten nämä kaikki tämmöiset kiduttavat testineulonta, tämmöiset itseni haastamiset, niin on niin kuin pahin on selätetty. Ja älkää ymmärtäkö väärin, mä oon nauttinut näistä testineulonnoista ihan hirveästi, mutta sitten tietysti aina kun on näitä muuttuvia tekijöitä ja elämässä on muutakin kuin se, että vaan neulot, niin sitten jos niin on vaikea pitää sitä aikataulusta kiinni, niin se on niin se, mikä sitten stressaa. Mutta tämä ohje julkaistaan tänään ja mä oon innoissani. Mä olisin halunnut pukea tämän päälle, mutta kun hain tähän testineulontaan, niin hain neulomaan kokoa 4 ja pääsin neulomaan kokoa 4 ja aloin neuloa kokoa 4 ja huomasin jossain vaiheessa, kun olin neulonut jo aika pitkälle, että tästä tulee kyllä mulle vähän reilu, että mä ehkä vähän ehkä arvioin väärin ja otin isomman koon kuin olisi tarvinnut, mutta koska tämä on testineulonta ja olin sitoutunut neuloon tämän koon, niin neuloin tämän koon. Tämä on suunnittelijan nimi, anteeksi jos menee väärin, Kristel Liu, eli Another Knit löytyy tuolta Instagramista. Mä oon laittanut tästä Instaan kuvan, eli kun menee Kässäpuodin Instagramiin, niin varmasti näkee tästä kuvan ja täkään kyllä suunnittelijan siihen. Tämä ohje julkaistaan siis tänään, ja tämän nimi on Another Ripple Cut Out Body. Tämä on niin moniosainen, että aina kun mä sanon tämän ääneen, niin sitten mä jotenkin hämäännyn. Mutta siis tää on tämmönen niinku body, eli siis tämmönen kuin uimapuku. Neulottu uimapuku. Mun mies on nauranut tälle ihan hirveästi. Se on ihan siellä, että mitä helvettiä sä niinku oot tehnyt. Ja tässä on tämmöiset kyljessä tämmöiset aukot. Ja vitsit, kun mä näin ekaa kertaa kuvan tästä, kun haettiin testineulojia ja tää oli siinä päällä näin. Ja sitten siinä oli korkeavyötäröiset housut ja sitten tää aukko niin näkyy tästä vähän näin. Ja sitten mä ajattelin, että ei mun on pakko saada tommonen. Ja hain testineulontaan ja pääsin. Ja olin niin onnellinen. Ja kuten jo sanoin, niin tää on mulle vähän liian iso. Mä oon aika eri parinen, että niinku tästä menee S-koko ja sitten tästä menee L-koko. Niin jos oisin neulonut tämän silleen ei-testineulontana, niin oisin varmaan neulonut tämän yläosan pienempää kokoa ja alaosan isompaa kokoa. Tää on nytkin ihan hyvä, mutta mä uskon, että mun pitää ommella tätä pääntien, tätä keskiosaa. Mä jo vähän niinku kokeilin sitä, että jos mä ompelisin sitä ihan vähän, vaikka 2 senttiä kiinni, niin sitten tämä istuisi paremmin. Mutta en ole sitä tehnyt, niin en viittinyt laittaa sitä päälle, kun sitten se olisi vähän silleen lörpsähtänyt tässä päällä. Mutta tämä on aivan ihana. Tämä ei ehkä tässä näy, mutta tässä menee tämmöiset muotoilut. Eli kun tämän pukee päälle, niin tämä istuu ihan sika hyvin. Ja tämä siis kaikin puolin tämä on tosi mukava ja istuva päällä. Mä oon neulonut tämän Jalovillan Vuonasta värissä Poliisi. Mä muuten huomaan nyt koko ajan, kun mä puhun, että mä nojaan tällä, että näkyy vaan mun suu. Se ei ole mitenkään mun tarkoitus, vaan tarkoitus on, että näkyisi mun koko naama. Mutta mun on vaan jotenkin niinku, en mä tiedä, miksi mä teen näin. No joo, kuitenkin. Neuloin tämän Jalovillan Vuonan värissä Poliisi ja olisin halunnut neuloa väristä Luumu, mutta kun aloitin testineulonnan, niin langanmenekiksi oli arvioitu niin kuin 5 vyyhtiä, 5 vyyhdin verran vuonaa. Tai sen verran lankaa, että olisi pitänyt olla 5 vyyhtiä vuonaa. Ja koska testineulonnoista ei ikinä tiedä, niin ajattelin, että haluan varata 6 käsin värjätty lanka, että on sitten niinku samaa värierää. Että jos vaikka se ei riitäkään se 5, niin sitten on varalla. Ja en tiedä mikä aivopieru, nyt kun tätä katsoo, niin miten tähän olisi voinut mennä 6. Tähän meni 3, alle 3 vyyhtiä. Eli roimasti alle sen, se oli kyllä tosi yläkanttiin se testineulonnan lanka-arvio arvioitu. Ei siis mitään hätää, ei todellakaan loppunut lanka kesken ja mulla olisi... Valitsin siis tämän värin Poliisi, koska mulla ei ollut luumua sitä 6, minkä mä olisin halunnut varmuuden vuoksi. Mutta mä olisin voinut ihan hyvin ottaa sen luumun, koska mulla olisi sitä kyllä 3 ollut. Mulla olisi ollut sitä 4 vyyhtiä ja varmaan 5, mutta ei ollut sitä 6. Niin nyt vähän harmittaa se, että mä sit otin tämän. Mutta toisaalta tää on kyllä ihan super upea väri. Että ei se nyt toisaalta sitten harmitakaan. Sitä paitsi mä aion tehdä toisen tämmöisen. Mä aion tehdä toisen, jossa mä toteutan sen, että yläosa ja alaosa on eri kokoa. Tässä kun
nämä on eroteltu nämä, kun tehdään nämä sivuaukot, niin tässä neulotaan vaan tällaista niin kuin joustin tällaista. Ja sitten luodaan tänne silmukoita näin, että saadaan tehtyä tämä alaosa. Niin tässä on todella helppo luoda vaan niin kuin enemmän silmukoita ja jatkaa sen isomman koon mukaan. Niin mä oon kyllä nyt... Ai vitsit, tulee upea. Anteeksi. Mulla on ollut vähän flunssainen olo. Alkoi heti, kun koulut alkoi. Mä mietin koko kesä, että ai vitsi, kukaan ei ollut sairaana. Että ihanaa. Ja heti samalla viikolla, kun lapset meni kouluun, niin kaikilla oli pieni nuha. Ja mä ajattelin, että ei voi olla näin, että miten voi olla, että onko meidän perheellä jotenkin erityisen huono vastustuskyky tai jotain. Mutta mitä on jutellut tässä naapureiden ja lasten luokkakavereiden vanhempien kanssa, niin kyllä ihan kaikilla lapsilla on pieni nuha. Että niin ne taudit vaan siellä koulussa sitten jyllää. Ja nyt kun toi nuori meni päiväkotiin, niin ai että... Semmoista se vaan on, kun lapset on pieniä, että kaikki on koko ajan jossain ihme nuhassa. Varsinkin jos on iso perhe, niin aina kaikki vuorollaan tuo sen jonkun taudin, että niin se vaan menee. No joo, mutta siis anteeksi tämmönen ikävä röhäisy. Tämä ohje julkaistaan siis tänään ja mä laitan Instagramiin tästä siis kuvia, laitan varmaan tähän videoon allekin kyllä jotain linkkiä, mutta Instagramista löytää sitten suunnittelijan luokse ja pääsee ostamaan ohjeen. Ja jos et halua tehdä tätä vuonasta, meillä vuonaa on jonkun verran varastossa, sitä on tosi vähän. Vuona on suosittu lanka, sitä tulee säännöllisesti aina lisää, mutta se kyllä nopeasti sitten aina loppuu, koska se on niin tykätty. Joitain värejä löytyy siis meiltä vielä varastosta. Ja jos teet tosiaan tämän K4 tai pienemmän, niin varmasti riittää ihan se 3 vyyhtiä. Mutta jos et halua käyttää vuonaa, niin mun suosituslangat tähän on vaihtoehtoiset joko Mokku Utuisin villasingle, joka on siis vuonaa vastaava yksisäikeinen villalanka, fingering-vahvuinen, tai sitten Vuonueen Vilhelmi kampalanka, josta itse ajattelin siis tehdä toisen tällaisen. Mä ajattelin, että se Vilhelmi kampalanka toimii tässä tosi hyvin. Ja sitäkin riittäisi siis tähän ihan vaan 2, mikä on kyllä ihan amazing. Ja tää on niin hieno. Käykää kattoo Instagramista näitä sovituskuvia, miltä tää näyttää päällä. Tästä ei muuten itse en ole siis missään nähnyt, enkä silloin kun aloitin testineulonnan, niin kuvia tästä alaosasta. Vaan kun aloitin testineulonnan, niin oli vain yksi semmoinen kuva, missä oli tosiaan housut jalassa ja tämä alaosa jäi piiloon, niin painakaa nyt mieleen, että tämä alaosa, että tämä on tällainen. Koska tätä ei missään muualla näe. No joo. Sitten toinen testineulonta, jota mä tein siis samaan aikaan, ja tämän kanssa tuli kiire. Sen takia, kun mä törttöinin ton toisen kanssa, kun mä siinä alussa siis neuloin sitä automatkoille ja tälleen, niin olin sitten lisännyt väärän määrän silmukoita ja joudun purkaa aika pitkästi. Ja tein tämän vastaavanlaisen mokan 2, niin sitten neuloin niin tosi kauan ja moneen kertaan. Niin sitten tämän kanssa meinasi tulla kiire, kun en sitten ehtinyt tätä neuloa missään vaiheessa. Tämä on Jenna Kostetin mustikkametsäpaita. Ja niin kuin näkyy, niin tästä puuttuu hiha. Mutta olen saanut tämän testineulottua niin, että olen neulonut paidan ja hihan ja laskenut paljonko tähän hihaan meni, niin nyt Tiian langan menekin ja olen testannut tuon hihan neulonnan, niin mulla on tämmöinen yksihihainen testineulonta suoritettu. Tämä ohje julkaistaan 16. syyskuuta, eli ehdin tämän neuloa vielä siihen mennessä kyllä valmiiksi. Ja siis tää on ihana, kattokaa kuinka ihana. Mä vähän naurattaa tää hiha. Mulla tulee tästä mieleen Tyrannosaurus Rexin kädet, koska sillähän on semmoset tämmöset, se on kauhean iso ja sit sillä on tämmöset kädet. Tässä on tämmöset niin kuin, vähän vajaat hihat. Ja näyttää tässä nyt tosi hassulta tähän paitaan suhteutettuna. Mutta kun tässä on tämmönen malli, että tää, no kyllä te tiedätte tälleen, tämmöset niinku vähän niinku pudotetut olkapäät, niin oikeasti se käsi kulkee jo niinku täällä ja sitten vasta menee tänne hihaan.
niin tää istuu tosi hyvin. Tosi hyvin, mutta kun mä sain tää hihaa ekan kerran valmiiksi, mä katsoin tätä, mä olin se, mitä? Miksi tää näyttää tältä? Että kuuluuko tän olla näin? Ja mun piti käydä ihan siis Instagramista katsoa muiden testineulojien paitoja, että onko tää niinku oikeasti näin. Mutta oli tää, ja sitten mä sovitin tätä, että tää oli hyvä. Tää istui hienosti, ihanasti. Ainoastaan tää pitäisi nyt kastella, koska kun täältä poimii nämä hihasilmukat täältä, niin tää jää tosi jotenkin silleen kasaan, ja nyt tää pitäisi kastella ja avata ja pingottaa ja kaikkea, niin tää olisi. Joo, mutta siis tää on jännä Kostetin mustikkametsäpaita, ja tää ohje tosiaan julkaistaan 16. syyskuuta. Tää on niin hieno. Mä en tiedä, tarttuuko teidän silmään tässä näin äkkiseltään, mutta tää ei oo tää mustikkametsä täällä helmassa ihan symmetrinen. Ja silloin kun mä tätä neuloin, niin ai vitsi mitä tuskaa toi niinku ei-symmetrinen kohta täällä varvikossa. Niin mulla oli ihan semmoinen olo, että se oli jotenkin niin hidas neuloa. Ja sitten mä ajattelin, että vitsit, että mä en saa tätä ikinä valmiiksi. Mutta tää lopputulos palkitsee niin paljon, tää näyttää niin hyvältä. Tästä tuli niin hieno. Tykkään tästä ihan hirveästi. Ja käytin Vuonue kierrätys Elsa lankaa. Tässä on värit Uutö ja Hanko. Tää Hanko mä tein mun lapselle tästä villatakin. Tähän on muuten sivumenneen sanoen käyttänyt todella paljon. Siihen meni 1,5 vyyhtiä ja tätä Hankoa jäi 0,5 vyyhtiä jäljelle, niin käytin sen tähän ja sitä on vieläkin jäljellä. Siis se ei vaan niin lopu ikinä. Mä ajattelin, että kun tässä on niin runsas tää kirjoneule-osio, että se menisi se 0,5 vyyhtiä kokonaan, mutta paskan marjat ei mennyt. Niin pitää se sitten vielä jonnekin hukuttaa. Tätä sinistä, paita on sivumenneen sanoen kokoa S. Nämä Jennan mallit on monesti aika silleen väliä. Ja mä yleensä teen aina koon M kaikista neuleista tai M2, jos on ne vaihtoehdot. Niin oon tehnyt pari Jennan paitaa aikaisemmin koolla M ja nyt päädyin kokoon S. Ja tää on mulle tosi hyvä. Ja tätä meni siis 3 vyyhtiä. Tai ei ole mennyt vielä, kun en ole tehnyt toista hihaa, mutta mulla on hihaan tarvittava määrä täällä. Mulla on tää ja sitten semmonen toinen jämäpallero, niin nämä riittää kyllä siihen toiseen hihaan. Niin ei mennyt kyllä kauheasti edes lankaa tähän paitaan, vaikka tää on kyllä aika väliä. Tietysti tää hiha on tämmönen kitsas, mutta kuitenkin. No joo, tätä olen siis neulonut ja siihen julkaisupäivään mennessä aion neuloa tämän vielä tietysti valmiiksi. Ja ottaa tästä ihania kuvia, mutta nyt ton ekan testineulen kanssa mä niin törttöilin siinä alkuun, joudun purkaa se monta kertaa, että en ehtinyt saada tätä ihan valmiiksi nyt kokonaan. Deadlineen mennessä, joka oli siis eilen. Sitten mulla on 3. testineule. Tää näyttää ihan kauhealta. Muistatte varmasti, kun roosiminen oli pinnalla. Hetkellisesti silleen tosi pinnalla. Edelleen se on silleen pinnalla, että se on ihan mahtava tekniikka, mutta jossain vaiheessa kaikki roosi tosi paljon. Roosiminen on siis virolainen tämmöinen käsityötekniikka, joka on vähän niin kuin kirjoneuletta, mutta siinä niitä kontrasti- tai niitä toisen värisiä silmukoita ei neulota, vaan ne vaan kuljetetaan sieltä työn editse. Ja luodaan silleen kuvioita. Ja siitä mä näin testineulontakutsun Instassa Farah huivi, joka on aivan valtava jättikolmiohuivi. Ja sitten siinä menee tällaisia niin kuin palkkeja ja sitten siinä on roosittu erilaisia kuvioita. Se oli niin hieno. Siis Herran Jumala, se oli niin hienoa. Mä ajattelin, että tohon testineulontaan mä hain. Ja kävin sisäisen kamppailun, koska silloin mulla oli vielä toi podi ja toi mustikkametsäpaita pahasti kesken. Ja kävin sisäisen kamppailun, että voinko ottaa tällaisia riskejä, että aloitan taas jonkun testineulonnan, vaikka nuo edellisetkin on vielä kesken, mutta otin riskin ja aloitin. Tai ilmoittauduin. Ja meni aika pitkään ennen kuin sain sieltä vastauksia. Ja sitten mä jo ehdin ajatella, että mua ei valittu, että tää oli ehkä kohtalo, kunnes mä sitten sain sähköpostia ja mut olikin valittu. Ja tää on mahtava ohje, koska sanallinen osio on tyyliin sellainen, että luo 4 silmukkaa ja neulo sen jälkeen kaavion mukaan ja sitten päättele silmukat. Eli siinä ei ole varsinaisesti sanallista ohjetta, vaan siinä on vaan ne kaaviot. Toki silmukoiden selitykset ja tämmöiset on, mutta muuten mikä sopii mulle, mun mielestä on ihanaa seurata vaan sitä kaavioa
Se kaavio on todella monta sivua pitkä. Ja se on siis iso se kaavio, koska tämä huivi on iso ja tässä tämä kuvio muuttuu koko ajan. Mutta tämä on kyllä sinne lopputulos palkitsee juttu. Tämä näyttää nyt siis tältä. Ja tämä sivu on suora. Ja tällä sivulla aina lisätään silmukoita. Ja sitten tänne aina, tässä menee siis tämmöinen palkki. Ja sitten kun olen leventänyt täältä, niin tähän on alkanut tulla toinen palkki. Sitten tulee kolmas, neljäs. Eli näitä palkkeja tulee koko ajan lisää. Ja näiden palkkien välissä on tuollaista reikäpitsiä. Ja tämä kuvio muuttuu koko ajan. Tässä nämä samat elementit koko ajan toistuu, mutta tämä muuttuu siis ihan jatkuvasti. Eli pitää koko ajan seurata kaavioa. Ja nyt mulla on mä oon nyt kaaviossa 2. Eli ne on semmoisia sivun kokoisia kaavioita. Ja ykköskaavio oli suunnilleen tähän asti ja nyt mä oon 2. Ja sitten kun mä jatkan vielä vähän pidemmällä, niin 3 ja 4, tää on leventynyt niin paljon, 3 ja 4 on vierekkäin. Eli pitää pitää kahta sivua niin kuin vierekkäin, että saa seurattua sitä koko leveydeltä sitä kaaviota. Ja ihan siellä yläreunassa, niin olisikohan siellä enimmillään niin kuin 4 sivua pitää olla vierekkäin. Eli niitä pitää ihan oikeasti pitää jossain lattialla, että näkee. Eli tää on silleen työläs silleen seurata, koska se kaavio on niin iso. Siinä oli yli 20 sivua. Mutta toisaalta myös silleen helppo, että tässä ei tarvi yhtään seurata mitään sellaista sanallista ohjetta, että tee nyt näin. Tai sitten mitään sellaista, että nyt kavenna joka 3. kerros ja samalla seuraa kaaviota. Ei mitään sellaista. Vaan sä vaan katsot sitä kaaviosta, että mitä sä teet. Ja se on jotenkin ihanaa. Se on rentouttavaa. Se on vähän niin kuin tekisi jotain ristipistotyötä tai jotain, tiedättekö? Jos ootte joskus tehnyt. Että sä vaan katsot, että nyt seuraavaksi laitan nämä värit. Mulla on tässä pohjavärinä Vuonue Elsa värissä luonnonmusta. Ja kuviovärejä mulla on vähän vaihdellen, osa on jämälankoja ja osa on sitten sellaisia ihan valikoin tähän uusia lankoja. Koitin ottaa vähän myös noita jämälankoja tuolta varastosta mukaan. että saisin niitä myös käytettyä. Mutta menin ihan täysin se edellä, että mitkä värit sopii parhaiten. Eli en miettinyt sillä, että saisinpa nyt mahdollisimman paljon jämiä käytettyä, vaan oikeasti valikoin sieltä semmoiset värit, mitkä mun mielestä sopii tähän kaikista parhaiten yhteen ja toisiinsa. Koita laittaa tätä ihan lähelle, niin te näette miltä tämä näyttää. Tää ei kyllä nyt oikein ehkä silleen tarkenna. No joo. Mulla on täällä esimerkiksi Tukuvul Fingeringiä värissä uupo. Sitten tää vaaleansininen on jotain ihan ei ole Kässäboardin lankaa. Tää on yhtä lankaa, mistä en vielä kerro mitä se on, mutta sitä on meille tulossa. Sitten täällä on Tukuvul Fingeringiä värissä repo. Ja sitten mulla on varattuna myös Vuonue Elsaa värissä kerma ja laventeli. Et niitä ei, kun sen kerman mä jätin pois, koska mulla oli toista valkoista. Tää on tämmöstä Jalovilla Verstalta, mitä mä oon joskus ostanut tämmöstä yksisäikeistä kakkoslaatusta lankaa. Niin sitä on täällä tämmöstä luonnonvalkoista. Niin näitä ainakin käytän. Ja tää on nyt tämmönen... Mä oon kattonut Gilmoren tyttöjä, mikä ei ole siis ikinä ollut mikään mun sarja. Mä en ole ikinä kattonut sitä, paitsi silloin kun se tuli telkkarista, niin tietysti. Silloin ennen vanhaa, kun ei voinut katsoa netistä mitään ohjelmia, vaan kaikki katsoi vaan niinku telkkaria. Niin silloin joskus, jos tuli Gilmoren tytöt telkkarista ja ei ollut mitään tekemistä, niin oon totta kai katsonut joskus jonkun jakson, mutta en ole ikinä silleen niinku kattonut sitä, enkä ihan ole ikinä tiennyt, että mistä siinä on kyse. Niin nyt jotenkin ihan yhtäkkiä tuli vaan sellainen olo, että nyt on mun aika katsoa se. Se on varmaan jotain nostalgiaa myös. Niinku, musta tuntuu, että mä alan olla siinä iässä, että mä niinku nostalgisoin tommosia asioita, mitä on ollut mun nuoruudessa. Vaikka ne ei ole semmosia asioita, mitä mä oon itse kokenut. Että mä vaan jotenkin haluan imeä niistä Gilmoren tytöistä sellaista ajan henkeä. Niin mä oon nyt katsonut sitä ja ne on ollut tätä. Ja sit kun se Gilmoren tytöt on ihan todella pitkä sarja, että siinä on 1 000 000 kautta.
no ei ole, ehkä joku 5, 6, 7 ja sitten tosi monta jaksoa per kausi. Niin mä ajattelin, että mä voisin aika lailla rytmittää niin, että mä niin kuin katon sen sarjan läpi ja sitten mä neulon tämän huivin, joka on ihan todella iso projekti. Sitten mä näytän vielä yhden neuleen. Tässä on nyt tätä Tukupuul Fingeringiä värissä uupo, jonka mä ihan erikseen otin tätä projektia varten. Tää ei ollut mikään jämä. Ja mulla oli semmoinen tunne, että mun on pakko saada just tätä uupoa. Mutta toi roosiminen hän vie todella vähän lankaa. Joten en tarvitse tätä koko kerää. Tätä jää tosi paljon yli. Ja nyt, mulla on tippunut silmukoita täältä. Sitten mulla oli tämmönen mysteeri langinleissi. Joskus otin langoista kuvia ja kun silmä vältti, niin nuorin lapseni oli ottanut tämän käteen ja sitten jotenkin tätä silleen näin. Että tämä ei ollut enää myyntikelpoinen kerä. Ja sitten mä olin ihan, että ei, miksi sä otit just tämän värin? Että kun tää ei ole yhtään mun väri. Mä en niinku yhtään tiedä, mitä mä tästä tekisin. Että nyt, sit mä joudun laittaa tämän sivuun ja sit mä ajattelin, että no, mitä mä nyt teen tämmöisellä vaaleansinisellä, että kun ei tää ole niinku mun. Mut sit yhtäkkiä eilen illalla, jostain aivan täysin puskista, mä sain sellaisen idean, että nämä värit vois sopia yhteen. Tää vaaleansininen ja sitten tää uupo. Ja sitten mä aloin neuloa. Ja kattokaa, miten hyvin nämä sopii yhteen. Ei kyllä ikinä. Mä en ole yhtään semmonen ihminen, joka niinku osaa yhdistää tämmöisiä eri väristä mohairia ja niinku tätä toista lankaa. Vaan mä otan aina semmoset sävyt, jotka silleen sointuu yhteen. Ja sitten mä oon aina kauhean kateellinen niille, jotka ottaa sellaisia tosi epätodennäköisiä väripareja. Ja sitten ne näyttää tosi hyvältä. Mutta tää näyttää mun mielestä tosi hyvältä. Aivan ihanalta. Tää on siis joku langinleis, mikä tää nyt on, joku tämmönen vaaleansininen. Mä en nyt anteeksi muista tätä värin nimeä. Ja aloin neuloa pyrypipoa. Ravelrystä löytyy varmasti pyrypipon ohje. Se on ilmainen ja se on yhdelle vyyhdille Tukupuul DK:ta. Ja mulla on ollut ajatuksena, että mä neulon sen Tukupuul DK:sta, mutta nyt kun mä keksin tämän Mätsin Tukupuul Fingering plus tää ihan hämärä langin leiskerä, niin päätin sitten tehdä siis näistä tämän pyrypipon. Tukupuul DK:lle ja Tukupuul Fingeringille on muuten myös sellainen juntupaita, joka on tosi kaunis. Tekisi myös mieli neuloa sellainen ihan peruspaita, yksivärinen. Myös ilmainen ohje. Löytyy varmasti Ravelrystä sekin, tai ainakin linkki siihen ohjeeseen. Niin suosittelen tutustumaan sekä siihen juntupaitaan että pyrypipoon, jos haluat Tukupuulille jonkun semmoisen kivan ohjeen. Mutta tätä pyrypipoa mä aloin nyt tehdä, koska tää on jotenkin, en mä tiedä, tää on jotenkin niin ihana väri. Ja mähän just sain mun mustan pipon valmiiksi ja mä ajattelin, että nyt mä lopetan tämän värikkäiden pipojen käytön. Musta tulee taas musta pipo-ihminen. Mutta jotenkin aloin taas tehdä. Meidän kyllä pipoja kuluu, koska jos mun lapset jotain mun neulomaa käyttää tosi paljon, niin mun neulomia pipoja. Meillä on... Mä jään katsoa outoa kärpästä, joka lähestyy mua. Niin mun, siis he tekee mun he pukeutuu mun neulomiin pipoihin tosi paljon. Miten tää on nyt niin vaikea? Niin ajattelin, että yksi uusi pipo ei pahaa tee. Niin riittää sitten kaikille pipoja loputtomiin. Tästä tulee ihana. Ja aion tätä myös itse käyttää. Pipojahan voi vaihella fiiliksen mukaan. Semmosta. Tämmöisiä olen nyt tässä neulonut. Ja kiitos kaikille, joita olen kohdannut tänä kesänä ensinnäkin eri tapahtumissa. Oli ihan mahtava kesä, todella tapahtumarikas. Nyt meillä on loppu akku, niin tämä puhelin teki jotain. No niin, oli ihan mahtava kesä, todella tapahtumarikas. Näin tosi paljon ihmisiä ensimmäistä kertaa, semmoisia, joiden kanssa on vaikka jutellut netissä, mutta en ole tavannut. Oli kiva tavata teidät kaikki. Ja aivan super ihanaa. Seuraavat tapahtumat, mitä Kässäpuodilla on, niin Villan voima Paimiossa syyskuussa ja sitten Hiivatehtaan lankamarkkinat
mikä kuukausi tämä nyt on, lokakuussa. Ja sitten Suomen käden taidot ollaan siellä Jalovillan kanssa taas samalla yhteisellä osastolla niin marraskuussa. Ja joulukuullekin on sovittu yksi juttu, mutta palaan siihen sitten myöhemmin, kun en vielä siitä niin tarkasti silleen tiedä, että osaisin sanoa, että onko siellä tapahtumalla vaikka nimeä, mutta on myös joulukuussa tulossa. Niin näin laskeudumme Neule syksyyn ja terve menoa Kässäpuodin verkkokauppaan. Sieltä löytyy suomalaista villaa vaikka kuinka. Ja toivottavasti nähdään myös näissä syksyn tapahtumissa. Ja muistakaa tulla käymään Kässäpuodilla, joka on auki Hämeenkyrön Jumesniemessä joka torstai 2–6. Minä sanon teille nyt heippa ja jatkan tätä ihanaa yksin kotona hiimailua. Eli alan varmaan tehdä jotain töitä. Nyt se kärpänen on mun kimpussa. Heippa!